Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Kiitos kaikille tilaajilleni. Lämmittää sydäntä todella paljon nähdä, kun tilaajien joukko kasvaa. Tilaaminen on aivan ilmaista, mutta merkitsee minulle paljon, joten paina tilaa-nappia. Ja mikäli haluat videosta ilmoituksen, kun uusi video ilmestyy, niin paina kello päälle. Seuraavia videoitani ovat tuorepuurosta, kuinka tukea ystävää sairastumisen hetkellä, back to school sekä oma hoito ennen dialyysiä. Nähdään jälleen ensi videossa. Hei hei!